Оливия, и в предыдущем видео я показывала выступление Юлии Лепницкой, а в этом выступление Аделины Сотниковой, призовая программа «Золото». Vastaanottamaan hopeaa. Hän on junioreiden maailmanmestari ja pronssimitalisti siltä tasolta. Oli MM:ssä 10 joukossa, siellä sijoitus 9, joten erinomaisen kova. Аделина Сотникова, EP-finaali ei aivan nappi. 17 лет. Siellä vasta 5, mutta kova vastus oli niin Japanin kuin pohjois-amerikkalaisten luistelijoiden taholta. Mutta nyt jännittävät paikat. Adelina Sotnikova on valinnut musiikikseen Camille Saint-Saënsin musiikkia. Ja tuo koreografia on meille tuttu jo GP-kisoista. Mutta nyt sitten taistellaan tosissaan Euroopan mestaruudesta. Kolmoislut kiertyy hieman ulos eikä Adelina saa siihen kolmoistulppia perään, jonka oli suunnitellut. Kolmoisflippi sen sijaan oikein hyvä ja laadukas. Ja kolmoisreppi siihen perään. Nämä ovat kyllä Adelinalla aivan omaa luokkaansa nämä vaikeusvariaatiot. Oikein hyvä kaksoisaksel kolmoistulppi yhdistelmä. Arvokas ja olisikohan vielä ollut jo ohjelman toisella puoliskolla. Näin vähän arvelen, että se on mitoitettu juuri sinne toiselle puolelle ja nyt hän vapautuu. Kyllä. Näytti ehkä se ensimmäinen kolmoislutti virhe menevän jännityksen piikkiin ja sitten tulee tämä harjoiteltu työ, joka näkyy sitten tästä rutiinista. Kaksoisaksen. Kovassa kunnossa täytyy Venäjällä kyllä olla, jos mielii olympiapaikkaa ja Adelina on siinä kyllä nyt kovaa kiinni. Lyhyt-ohjelman jälkeen johdossa, mutta hyvin niukasti. Heti hänen perässään ovat Mannaksensa Julia Lipnicka ja Jaska Lotta-Berner. Tässä Adelinan koreo-sarjaa ja ihanasti saa
tunteen mukaan, kun on hyvin mennyt ohjelma, niin näitä on vapaa-ohjelmat silloin, kun se loppu on hyvin harjoiteltu ja musiikkikin tukee sitä hyvinkin. Tässä on lopputulos. Erittäin hyvä taistelu Sotnikovalta. Täytyy sanoa, että siinä alussa oli tuota mainitsemaasi jännitystä ja hän osaa ne asiat todella hyvin, mutta jännitys pilaa monta kertaa sitten sen herkän vaiheen siinä alussa. Se on niin kova paikka pitää se pää tiukkana ja tehdä vaan se rutiini siinä alussa eikä lähteä lentoon. Ja hän pystyy sitten palaamaan tuolle omalle perustasolle. Adelina Sotnikova. Se tuli se nautinto tässä lopussa, eli aika hyvä draamankaari. Tähän saatiin. Как вы видите, Аделина Сотникова не упала. Она очень сильно радуется и ждет золота. И она принесет его. Toki ovat 1,5 pisteen sisällä toisistaan. Tämä vapaa-ohjelma ratkaisee täysin mestaruuden ja mitalin. Ja pronssista käydään kovaa. Сколько радости у Аделины. Как будто ей прям радость в душу. Kun Adelina meni alkuasentoon, niin ihan katsojanakin jännitti hänen puolestaan, mutta onneksi sai sen karistettua sitten ensimmäisen hypyn jälkeen. Ja kyllä vaikeutta löytyy paljon ja Traiной tulup. ja sekä sitten О нет, syöteissä vaikeita variaatioita, että Аделина. varmasti erittäin Тройной тулуп. arvokas ohjelma. Kyllä, ja И нет. hienoa alastua tässä hidastuksessa aivan У нее все получилось. Но она alastua упала. ja tuossa riitissä Не on знаю, pieni не знаю. siirtymä, ehkä aavistuksen verran Может быть, это и неправда? mutta kokonaisuutena kaikki nämä No. variaatiot, aivan ainutlaatuinen hänen oma piruettinsa. Посмотрим, что принесет она нашей команде. На золото надеются все. Kyllähän tässä, tämä oli tämä Key Points-ohjelmassa avainkohta, kun hän vapautui tuon katsoi takselkolmoistulpin jälkeen, se oli hieno. Musiikkivalinta oli vaativa, mutta hän on luistelija, joka kykenee tällaisen musiikin tulkintaan aivan mainiosti. Todella nautittava kokonaisuus ja asuu mitä upein tällaiseen musiikkiin mielestäni. On aivan selvää, että nämä pisteet vievät hänet tässä vaiheessa johtoon. Tällä hetkellä Jelena Glebova johdossa 155-71, mutta Sotnikova tulee nykäisemään kyllä tästä oikein kunnon kassapotiin. Hiki tulee jotenkin vieressä. Kauden ennätys, eli 200 pistettä. Аделина Сотникова первое место. 6 on Sotnikovan saldo. Kyllä nyt hän lyö kyllä sellaiset kortit pöytään, että saa nähdä kuinka seuraavien luistelijoiden hermot pitävät. Ну, с вами была я, Клео. Пока.